Asiantuntijayrityksen hinnoittelu ja miten käyttää kiinteää hintaa. Hei, minä olen Pasi Tasanen, Paljaan omistaja ja toimitusjohtaja. No, kiinteä hintahan käytännössä tarkoittaa sitä, että on joku projekti tai työ tai vastaava, niin sä annat asiakkaalle kiinteän hinnan, millä sä sen homman teet. Tämähän on asiakkaalle siitä hyvä malli, että asiakas tietää tarkkaan, mitä se kustannus on, eli pystyy budjetoimaan sen tai tietää oman budjettinsa ja muuta, ei tule yllätyksiä. Myyjällekin siinä on etunsa, mennäänpä siihen tarkemmin. Käytännössä siis ennustettavaa, eli tiedät myyjän ominaisuudessa, että minkä verran sä tulet saamaan liikevaihtoa sisään. Toisaalta asiakas tietää, sitten sä voit ennustaa työkuormaa, olettaa, että sä teet vaikka samantyyppisiä projekteja tai muuta, niin sä pystyt arvioimaan, että kuinka paljon tämä vie aikaa ja pystyt sen pohjalta sitten resurssoimaan. No, liikevaihto, helpompi ennustaa, eli sulla on tiedossa, että mitä rahaa on tulossa ja sen pohjalta voi sitten tehdä päätöksiä. Maksuehdoissa ehdoton etu, eli laskuta etukäteen. Ja jos sä teet projektihommia, niin laskuta heti projektin alussa, niin joku siivu sisään, 10, 20, 30 pinnaa sisään. Kato myöskin, että asiakas maksaa sen. Ei ole ihan 1 eikä 2 kertaa, kun meidänkin asiakkaissa tehty joku prookkisesti ja pistetään lasku jälkikäteen ja sitten asiakas rupeaa reklamoimaan ja sitten on hirveä taistelu, että mitä nyt tehtiin ja mitä ei tehty ja muuta. Niin sitouta se asiakas siihen, eli pistä laskuun menemään. No sitten tehokkuusnäkökulma, eli kiinteähintaiset projektit, niin tehokkaampaa työskentelyä siellä firmassa ja tästä voi sitten syntyy jopa kilpailuetuja ja näin poispäin, niin voit henkilöstölle sanoa, että tähän voidaan tämän verran käyttää aikaa ja ajaa sitä kautta tehokkuutta. No, haittapuolia, niin tietysti voi olla oikeasti haasteellista laskea se projekti tai työ tai audit tai mitä pitäisi tehdä, eli kuinka paljon se oikeasti palaa aikaa. Toki jos sä oot tehnyt samantyyppisiä juttuja vaikka tuntivelotuksella, niin silloinhan sulla on pohjaa, että no niin, tuossa on 8 kappaletta tämmöisiä projekteja ja niihin meni tuon verran aikaa ja sitten sä tiedät, että minkä verran hintaa sä haluat per tunti tai näin, niin siitä sä pystyt määrittelemään sen hinnan, mutta tietysti jos ollaan ihan uuden äärellä, että ei ole sen tyyppistä tehty tai muuta, niin nyt pitää ruveta pistää projektia atomeiksi ja miettiä, että mitä nyt sitten saadaan mihinkin rahaa aikaiseksi. No, näähän voi sitten tietysti mennä viikkoon, eli tulee turpiin, eli aikaa palaa sitten selvästi enemmän kuin mitä arvioitiin ja sitten voi tietysti tulla, jos on isompia kokonaisuuksia ja muuta, niin asiakas voi keksiä jotain uusia juttuja tai sitten palvelutarjoaja havaitsee jotain, että tämä voisi olla kans, mutta eihän niitä nyt ilmoitteeksi kannata tehdä, vaan sitten pitää olla asiakkaan kanssa neuvottelut, miten tämä hoidetaan ja missään nimessä ei pidä ruveta tekemään, vaan pitää nostaa kissa pöydälle ja käydä se homma läpi, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaisi. No sitten tämä niin sanottu scope creep, eli mennään siis tai oma tiimi rupeaa tekemään jotain, mikä ei siihen projektiin kuulu, tai sitten asiakas rupeaa sieltä heittää palloa, että tämmöinen ja tämmöinen olisi kiva juttu ja muuta. Niin myöhän jos semmoista ei olisi peksattuna, ei semmoisia pidä ruveta tekemään, vaan sitten pitää sanoa, että hei, tähän kuuluu ja voidaan kyllä tehdä erillisvelotuksella ja sitten arvioidaan sitten, että millä se sitten tehdään. Ja sitten tietysti resurssointi on haaste ihan yhtä lailla tuntivelotusmaailmassa tai muissa hinnoittelumalleissa, niin projekti loppuu aikaisemmin tai tulla valmiiksi. Sitten voi olla, että porukkaa tyhjäkäynnillä, mutta toisaalta kiinteän hinnan maailmassa sä tiedät, kuinka paljon sä saat liikevaihtoa ja rahaa sisään. Eli asiakas on sitoutunut siihen johonkin tiettyyn kiinteeseen hintaan, niin on tämä tuntivelotusmalli siinä mielessä parempi malli, että jos sä oot saanut korvauksia ja sitten sulla olisikin porukka vähän tyhjäkäynnillä, niin sitten vaan pitää mennä seuraava projektiin, mutta sä pystyt ennakoimaan sen, kun sä tiedät liikevaihdon. No, esimerkki, nyt vaikka Google-mainonnan ylläpitopalveluita, haluaisit siirtyä kiinteiseen hinnoitteluun. No, jos sä oot näitä tehnyt ja muuta, niin sitten sulla on erityyppisiä asiakkaita ja tiedät, että niihin menee X tuntia, mitä sen homman tekeminen ottaa, niin tässä on vaikka esimerkki, että tämmöinen perusasiakas, jolla ei ole verkkokauppaa, niin Google-mainonta tilin ylläpito veisi vaikka 10 tuntia kuussa. Ja sitten jos sä haluat 100 € keskitunti hinnaksi, sitten voit laittaa 1,000 kuussa tai voit laittaa 1,200 € kuussa tai näin, mutta että noin niin kuin kustannuksiin pohjautuu, jos hinnoittelee tai tavoitehintatasoon, niin arvioi sen työmäärän ja siitä sitten kiinteitä hintaa. No, käytännön vinkkejä. Valjalla on tehty kiinteällä hinnalla lähes koko historiahommia, niin kokemuksia on kertynyt ja meillä on jatkuvan kiinteän hinnan palveluita, eli kuukaudesta toiseen pyörii sama velotus. Aivan ehdottoman tärkeää peksaa sopparit tarkasti, eli sisältö, mitä se projekti sisältää. Ehdottoman tärkeää se tiimi, joka sitä rupeaa tekemään, tai henkilö tai muuta, niin käy läpi, että mitä jaa niille se
tietoa, että mitä on myyty ja muuta, eli mitä siihen kuuluu ja mitä ei kuulu. Vältetään sitten se, ettei tehdä jotain semmoista, mikä ei sinne kuulu. Sitten toisaalta voi olla lisätöistä sovittu suoraan vaikka tuntihinta, eli jos jotain projektiin kuulumatonta työtä, niin silloin on joku hinta. Totta kai jälleen kerran, että asiakas pysyy tyytyväisenä ja muuta, niin näistä pitää infota etukäteen, eli jos jotain semmoista tulee, niin ei paineta vaan laskua etukäteen menemään. Tietysti jos asiakas antaa semmoisen luvan, niin voihan näin tehdä, mutta yleensä ne haluaa tietää. Sitten laskutus, niin kertaluonteiset projektit tai aina alussa pistä heti laskuun sisään, kun projekti alkaa ja muista kirjoittaa sopimusehtoihin tämä, eli heti tulee laskuun sisään. Ja sitten laskuta siinä projektin kuluessa sitten seuraava niin sanottu maksuposti tai laskutuserä tai miksi haluaa sitä kutsua, mutta että leivot sen sinne sisään. Eli jos ensin menee vaikka 20% laskuun, niin sitten vaikka toiset 30% menee sitten, kun joku tietty NS-virstan pylväsprojektissa on saavutettu. Sitten jos on jatkuvaa palvelua kiinteä hintasta, niin pistä kuun alussa heti lasku sisään 14 päivää netto, upota siihen sopimusehtoihin se, niin se on hyvä käytäntö. Otahan yhteyttä, jos tarvitset asiantuntijayrityksen taloushallintopalveluita ja startuppeja palvellaan myös.